Moro! Tänään siis aloitetaan sellaista nettisarjaa kuin Testissä by minä. R01. Ja koska eilen mä just sanoin pikkusen virheen siinä. Me aloitetaan se siis tänään. Se piti olla niinku eka päivä, mutta mä huomasin, kun mä tulin kaupasta, että se oli ihan väärä. No mä aloitan se tänään. Ja koska mä oon myös huomannut, että nämä Brain Blasters-videot on aika suosittuja YouTubessa, niin mä valitsin tähän ekaan jakson just tän Brain Blastersin. Vanha tuttu. Muistaakseni Ed Speaks teki tällaisen videon kauan aikaa sitten, mutta mä maistan vaan kahta sen tuotetta Brain Blastersin. Meillä on siis näitä yksittäispakattuja ja mansikon makusta gumstickia. Mä oon tässä tosi innoissani, mä en oo ikinä maistanut. Toivottavasti se on kirpeä. Kato, mä en tykkää kirpeästä. Mut lähdetään liikkeelle näistä yksittäispakatusta. Ja ensimmäinen saa luvan olla Apple. Joten maistetaan. Tupettaa elämä, se on kovaa. Täytyy maistaa kaikenlaista, varsinkin testissä sarjassa. Mutta tällainen yksittäispakattu pikku pirulainen. Mä oon syönyt siis näitä ennenkin, mut siis kauan aikaa ennen kuin mä keksin tän, tai siis tein tän kanavana. Mut mä haluan vaan, että te näette, mikä on mun ilmereaktio näihin pikku namusiin. Tää lähtee mun suuhun. YKK nyt. No pikkusen kirpeätä, joo. Mitä helkkaria? Mitä helvetti? Ei tää kyllä omenalta maistu. Vedet tulee silmistä. Herra Jumala. Siinä oli omena. Sitten me vedään. Tuo oli 0 kirpeä, koska taitaa 1. Ja sitten tulee blueberry, eli mustikka. Poske tunnolla. Oksenusrefleksi. Tuo oli siis blueberry, eli siis mustikka. Tuo oli jotain 2, koska tää oli niinku oikeesti tuhossu suun oikeesti. Jos saatte ärrältäneet käsinne, niin imeskelkää oikein. Mä sulkis tosi paljon hityä, tällaisia pikkusia. Mut se on sun kielä, kaveri. Ainakin tuntuu siltä. Sitten siirrytään
watermeloniin. Tää on ollut mulla niinku paha aina, mutta kuitenkin kaikkein pahin. Ja mulla on aina ollut lemon. Se on ihan kun lemon on niinku, se hedelmäkin on niinku, aina niinku valmiiksi pahin. Niinku pahimusta ja tosi kirpeä. Niin vielä tää Brain Blastersin kirpeys plus seinäkirpeys, niin juma. No, tästä lähtee taas siis watermelon. Cheers! Mä itken. Sitten se mun mielestä pahimpaa. Tää on siis 3. Sitten mun mielestä pahimpaa eli lemoni. Tää on tuonut mun suun aina. Kiva kun mun suun sattuu valmiiksi. Siis tänne. Mä aina siis saatu pitää sitä täällä. Mut katsotaan mitä mä kuolen. Hyvästi, se on nyt rip. Mä nialasin sen. Itkettää. Se oli siis lemon. Täytyy sanoa, että ihan 5/5. Se oli siis ihan oikeesti 100% kirpeä. Ja nyt kun on maistanut näitä yksittäispakattuja, niin siirrytään nyt seuraavaan. Gumstickiin. Tää on siis purkkaa, joten rikki tää paketti. Tää on siis mansikan makuinen. On siis omenankin makuinen, mut mä en taju miksi mä en hankkinut sitä. En vaan varmaan jaksanut. Sitten jossain toisessa videossa kokeillaan sitä. Jaksossa tai... Vaikka mä katkasin. Tää menee rikki ihan helposti. Ja nyt siis maisitaan ihan pikku pala tästä. Okei, en nyt. Tää on siis mansikamukkunen. Helvettiä. Johon mä nialasin se. Vitsi mä unohdin, että se oli purkkaa. Mä siis nialasin se. Tässä on joku virhe, että näin muissa videoissa tää niinku taittuu. Tää on superkovaa. Tää 9000,1 kirpe. Joo, siis tää on paljon kirpeempi kuin nää pikkuset tässä.
Joten se oli siis testissä sarjan eka jakso. Muistakaa pistää sinne pientä, jos tykkäsitte tästä videosta, laittakaa sinne pientä tykkäystä, peukkuja ylös ja sitten laittakaa sinne kommentteihin, kertokaa mulle, että mikä teidän mielestä näistä yksittäin pakatuista on kirpein. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi!